Mä vietin tänä keväänä 5 viikkoa Käsivarren erämaassa. Mun tarkoituksena oli siis hiihtää viimeisiä lumia pitkin Käsivarren pohjoisosiin, pistää sinne leiri pystyyn ja palata takaisin kävelleen sitten kun lumet on sulanut. Mun menomatka meni itse asiassa aika monellakin tapaa penkin alle. Ensinnäkin mun reittivalinnat ei ollut kovin onnistuneita ja mä päädyin heti alkuun sellaisille alueille, joilla ei ollut oikeastaan ollenkaan lunta. Sitten kun mä pääsin takaisin lumelle, niin erehdyin vielä kulkeen sellaisilla alueilla, joilla lumi oli mennyt tällaiseksi pehmeäksi sohjoksi, jossa hiihtäminen oli ihan uskomattoman raskasta. Sitten kun mä pääsin pois sohjolumelta, niin onnistuin vielä rikkoon yhden mun objektiiveista ja huomasin, että mun ahkio oli täyttynyt vedellä ja osa mun ruuista oli kastunut. Pienistä vastoinkäymisistä huolimatta mä jatkoin kuitenkin matkaa ja hiihtelin sitten mun määränpäähän Somasjärvelle, jonne mä jäin odotteleen kesän saapumista. Somasjärvellä mä pääsin vihdoinkin kunnolla kuvaamaan tuntureille saapuneita lintuja. Joidenkin lintujen kohdalla kuvaamista ei vaikeuttanut esimerkiksi se, että nämä linnut olisi ollut arkoja, mutta ongelma oli ennemminkin siinä, että linnut ei suostunut tekemään mitään järkevää silloin, kun mä niitä kameran kanssa jahtasin. Muutamia lajeja mä pääsin kuitenkin kuvaamaan ihan mukavasti ja varsinkin näistä suokukoista sekä vesipääskyistä tuli jopa ihan hyviäkin kuvia otettua. Kun mä olin noin 3 viikkoa viettänyt täällä Somasjärvellä, niin mun ruuat alkoi loppua ja sitten olikin aika lähteä paluumatkalle. Paluumatkalla mä en lähtenyt kikkailemaan reittivalintojen kanssa, vaan tulin takaisin lyhyintä ja suorinta tietä, eli merkattua kalottireittiä pitkin. Eihän tässä ahkion rauhamisessa pitkin kivikoita ja tuntureita ollut oikein mitään järkeä, mutta vähitellen matka kuitenkin eteni ja pääsin lopulta takaisin Kilpisjärvelle.